Hei kaikille ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Eli olen tosiaan Heidi Lehtovaara ja tulen opetusvirastosta, Stadin aikuisopistosta ja työelämä- ja oppisopimuspalveluista. Kerroin täällä tänään kehityshankkeesta, koulutuksen kehityshankkeesta, joka on yksi opetus- ja kulttuuriministeriön tämän vuoden rahoittamista kärkihankkeista yhdessä huippu- ja tykkihankkeen kanssa mahtipontisia nimiä. Meillä on toiminta-aikaa tämä vuosi ja meillä on yhteistyöhankkeissa mukana Helsingin kaupungin lisäksi. Meillä on Itä-Uudenmaan koulutuskuntayhtymä, Vantaalla Varja ja Keravalla Keuda. Meillä on tavoitteena työpaikoilla tapahtuvan oppimisen kehittäminen, erityisesti oppisopimuskoulutuksen kehittäminen ja monipuolistaminen. Tämä tarkoittaa myös opetus- ja ohjaushenkilöstön kouluttamista ja yhteistyön kehittämistä sekä uudenlaisten opiskeluväylien löytämistä. Mahtava hankkeen kohderyhmä ovat turvapaikan saaneet ja kiintiöpakolaiset, mutta yleisemmin ja pidemmällä tähtäimellä pyrimme kehittämään väyliä kohti oppisopimusta yleisesti maahanmuuttajataustaisille. Työelämä- ja oppisopimuspalvelut koordinoi mahtava hanketta ja meillä on tämän vuoden aikana tiukka vuoden mittainen aikataulu, niin me toteutetaan syksyllä valmennuspaja, jossa me kokeillaan erilaisia metodeja, menetelmiä siihen, että miten nämä väylät kohti oppisopimusta olisi helpompia silloin, kun äidinkieli ei ole suomi. Tavoitteena meillä on myös se, että aikaisemmin hankittua osaamista ja koulutusta ja taitoja pystyttäisiin tunnistamaan ja tunnustamaan nopeammin. Me halutaan vahvistaa opiskelijan opiskeluvalmiuksia, motivaatiota ja ylipäätään edellytyksiä suorittaa ammatillisen tutkinnon osa tai koko tutkinto. Lisäksi pyritään lisäämään työpaikalla tapahtuvaa oppimista ja tukea pidemmällä tähtäimellä ja kokonaisvaltaisesti kotoutumista ja ehkäistä syrjäytymistä. Tässä on taustaksi arviointikeskus Testipisteen alkuvuodesta 2016 tekemä kartoitus. Tässä on haastateltu 1004 ihmistä, jotka ovat lähtöisin 32 eri maasta. Ja tämän haastattelun tavoitteena on ollut luoda ennakkokuvaa siitä, minkälaisia koulutustarpeita maahan jääville turvapaikan saaneille olisi syytä olla. Tässä on ammatillisen koulutuksen kohdalla suhteellisen pieni luku, eli 10%, mutta siihen vaikuttaa sellainen tausta-asia, eli usein lähtömaissa konkreettiset työt hankitaan työtä tekemällä, eikä niinkään välttämättä ammatillisessa koulutuksessa. No, sitten jos ajatellaan koulutuspolkua Suomessa, niin siihen vaikuttaa luonnollisesti todella moni tekijä. Tässä on aikaisemmissa puheenvuoroissa tullut esiin näitä lukuisia taustatekijöitä, jotka ylipäätään vaikuttaa koulutukseen, pääsyyn ja työelämään, pääsyyn ja työelämässä pysymiseen ja urakehitykseen. Mutta jos ajatellaan turvapaikkataustaisten koulutuspolkua Suomessa, niin totta kai oleskelulupakysymykset on ihan ensimmäisiä. Sitten tärkeää on tunnistaa myös mahdolliset traumakokemukset ja niiden vaikutukset oppimiseen. Ja Opetushallitus onkin kohdentanut opetustoimen koulutusta nimenomaan opiskeluterveydenhuollon henkilökunnalle. Ja tässä ohjauksessa on hyödynnetty jo aiemmin tehtyä työtä, eli Diakonissalaitoksen kidutettujen kuntoutuskeskuksen ja sitten Omatie-projektin kautta löytyneitä kokemuksia. Kotoutumiskoulutusta on ylipäätään kehitetty niin, että kielitaito, suomalainen yhteiskunta, työelämä ja koulutusmahdollisuudet olisi yhä enenevässä määrin mukana. Koulutuksena on totta kai pääsy ammatillisiin opintoihin ja tai työelämään. Ja OKM ja TEM ovat yhdessä luoneet verkostoja ja työryhmiä käsittelemään näitä asioita. Ja ihan taustaksi muutama sana vielä siitä, että meiltä mahtava hankkeessa kysytään usein työntekijältä, että voiko turvapaikan hakija statuksella opiskella.
niin ulkomaalaislakihan ei rajoita opiskelua ja vastaanottokeskuksessakin asuva voi opiskella. Et ammatillisista oppilaitoksista oppilaitoksilla on itsellään oikeus määritellä nämä kriteerit, eli tarvitaanko oleskelulupaa vai ei. Ja yksityisistä oppilaitoksista täytyy jokaisesta selvittää erikseen se mahdollisuus. No, sitten puhun muutamalla sanalla oppisopimuksen ydinasioita. Eli oppisopimushan on ammatillisen koulutuksen muotona varsin vanha ja hyväksi havaittu malli päästä kiinni työelämään. Opiskelija oppii ammatin työpaikalla tekemällä työtä. Kyseessä on määräaikainen työsuhde, josta saa TESin mukaista palkkaa. Ikärajana on vain 15 vuotta ja suomen kielen taitotasovaatimusta ei ole määritelty. Eli tässä tulee työnantajan vastuu ja työnantaja määrittelee, mikä on riittävä suomen kielen taitotaso. Alakohtaisia eroja on toki paljon. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan hoiva-alan tehtävissä on korkeammat suomen kielen taitotason vaatimukset kuin vaikkapa rakennusalalla. Käytännössä työpaikan löydyttyä otetaan yhteyttä oppisopimustoimistoon ja lähdetään tekemään sopimusta. Vähimmäismäärä tunteja viikossa on 25. Ja työsopimus on voimassa koko oppisopimusajan. Ja koska kyseessä on työsopimus, niin oppisopimuksen aloittaminen vaatii oleskelulupaa. Tässä on sitten tämmöinen selkograafi tästä opiskelun sisällöistä, eli 80% toteutuu työpaikalla ja 20% koulussa sekä itsenäisenä opiskeluna. Ja monelle maahanmuuttaneelle tulee yllätyksenä se, kuinka suuri osa tätä opiskelua on työpaikalla. Ja se, että vielä iltaisin tulee opiskella itsenäisesti, mutta lähiopetuspäiviä on siis 1-5 kuukaudessa. Tässä on tämmöinen selkeä kuvio siitä, että ketä kaikkia minkälaisia tahoja on mukana opintopolun rakentamisessa. Eli tarvitaan työnantaja, tarvitaan se työelämä- ja oppisopimuspalvelut, eli koulutuksen edustaja, ja sitten tarvitaan vielä oppilaitoksen vastuuopettaja ja TE-toimisto opiskelijan lisäksi. Tässä vielä tiivistettynä se, että maahanmuuttajataustaisten opiskelijoiden tukemiseksi on erityisesti meillä Stadissa kehitetty paljon erilaisia tukimuotoja ja tukea on saatavilla. Ja näitä tukipalveluja me kehitetään Mahtava-hankkeessa koko tämän vuoden ajan. Eli esimerkkejä näistä tukipalveluista on se, että suomen kielen opettaja jalkautuu työpaikalle tukemaan sitä ammattisanaston kehittymistä. Suomen kielen opettajat, eli S2-opettajat, voivat käyttää myös digitaalisia työvälineitä opettamisen tukena, käytännössä Facebookia esimerkiksi. Sen lisäksi ollaan kehitetty Stadin osaamiskeskuksessa erityisesti erilaisia työvälineitä, juuri digitaalisia työvälineitä oppimisen tueksi. Myös oppimisvalmiuksiin ja opiskelemaan oppimiseen löytyy tukea. Mut opetus on aina suomeksi. Sitten usein kysytään, että mitä työnantaja saa ottaessaan oppisopimusopiskelijan. Eli tämän vuoden aikana turvapaikan saaneen maahanmuuttajataustaisen työllistävä työnantaja saa korotettua koulutuskorvausta 700 € kuukaudessa. Muita mahdollisia taloudellisia tukia on Helsingin alueella Helsinki-lisä ja palkkatuki. Ja oppisopimus on työllistävä opiskelumuoto. Eli tässä näkee prosenttilukuja työsuhteen jatkumisesta. Lähes 90% on jatkanut viime vuoden meidän tilastojen mukaan samassa yrityksessä, jossa on opiskellut. No, koska kyseessä on kehittämishanke ja vuoden mittainen lyhyt hanke, niin me ollaan loppukevennykseksi tähän muutamia tapahtumia. Eli pyritään olemaan siellä, missä ihmiset ovat, ja verkostoitumaan mahdollisimman paljon ja järjestetään erilaisia ammatilliseen koulutukseen hakeutumiseen liittyviä tapahtumia, kuten 2 kertaa ammattimessut Yritys Helsingissä,
Sen lisäksi järjestetään tämän valmennusviikon lisäksi mikroyrittäjyysviikko. Tässä puhuttiin aikaisemmin yrittäjyydestä ja siitä, että maahanmuuttajataustaisia ylipäätään tulisi tukea yrittäjiksi. Niin tartumme haasteeseen ja kokeilemme tämmöistä viikon mittaista workshop-tyyppistä viikkoa, joka mahdollisesti toimisi tukena oman yrityksen perustamiseen. Ja se toteutuu marraskuussa. Sen lisäksi meillä on tulossa loppuseminaari joulukuussa. Kannattaa laittaa tuo päivämäärä muistiin. Sinne pyritään kokoamaan mahdollisimman paljon vastaavia hankkeita ja asiantuntijoita ja toimijoita yhteen ja jakamaan parhaita käytäntöjä. Kiitos puheenvuorosta ja annan sitten Nice Heartsin edustajalle seuraavaksi vuoro.